How many here love instant coffee? Yeah, I mean, that's right. Kalle oli alusta asti fiksumpi kuin muut kundit. I'm a barista. We make instant coffee that tastes really awesome. Me lähdettäis San Franciscoon. San Franciscos varsinkin niin kova startup-kulttuuria. Ja 5 kansainvälistä enkelisijoittajaa. Yhtäis 500 000 alkupääomaa. Siitä tulis kahvin Elon Musk ja mä kuvaisin kaiken. Mimmonen diili tolla nyt allekirjoitettiin? 3 000 000. Meistä tuli just artikkeli New York Timesin sivulla. Yes! Sä oot vähän niin co-founderi. Mieletöntä. Sit jos kattoo silleen sivuille ja vertaa muihin, niin sit ahdistaa. Tää on ihan vitunmoista vuoristorataa. Ei mua kiinnostaa, onko sulla vähän rankkaa. Tää vittu mun firma. The sales numbers haven't been going up. Mä meinaan tehdä niin paljon hommia, et se ei vaan voi feilaa. Uskonks mä vielä rakkauteen? Todellakin uskon. Voi vitun vaikeet voi olla mennyt jotain